Sinä sanoit, että minä en saa tänään tulla. Useeksi täällä pitkin poikin raiteita, niin ei. En mä oo mitään raiteilla ollut. Mä oon ollut ihan laiturilla. Mä sanonut, että se raiteilla on ollut vaan, että se kuset raiteille. Joo. Ja mä en saa tänään tulla sen takia tänne. Tuo sun kuvaaminen ei auta hevon helvettiinkään tässä asiassa yhtään mitään. Mut sehän kertoo enemmän susta kuin musta. Niin kertookin, entä sitten? Luotko, että sitä siitä, että mä pääsen kotiin. Mitä? Ei, no, tää on joulukinen paikka, niin totta kai saat. Siin. Tässä on kaikki. Yes. Hän, minä. Ei oo muita. Ei, mutta kuvataan nyt kilpaa. Joo, mä oon tehnyt yhden videon teistä. Järjestövaloisten epäammattimaisesta käytöksestä. Kyllä, juuri se. Ja sä sanoit, että mä en saa tänään tulla. Niin millä vitumon mä ajattelin, että mä menen tänään himaan? Niin kun mä sanoin, niin menen vaikka bussilla tai taksilla. Mä sanoin, että osta lippu. Nyt on vähän ristiriitaista tietoa. Bussiinkin tarvii liput. Niin. Ei, mutta sanoit, että osta lippu, niin mene sille sitten. Lipulla menen. Aika monen houdin. Niin, eli aika ristiriitaista. Tietoa järjestyksen valvojilta. Ketkä luulis tietävästä kaiken. No, jos mä ostan lippun, niin onko kaikki hyvin vai ei? Ostan lippun ja menet bussilla kotiin. En saa junalla mennä niin. En mene junalla. Mikä on perus? Edelleenkin se häiriköön käyntissä päihtyneenä häiriköön. Mä en oo häiriköön. No kyllä se on, kun puseksi katsikin laikinen. En oo mä häiriköön. Täällä on siellä sun mielipide. Niin, sunkin. Eli, jos mä tuun junaan, niin mitä mulle tapahtuu? Okei, no. Tässä nähdään taas vartijoiden käytös. Katsotaan kohta myöhemmin.